Täällä vaelletaan rock'n'rollin ytimeen, kuumimpaan keskukseen. Kuten näkyy, meillä on treenit menossa Tikkalan viidakoissa. Joo! Se tottelee käskyä. Kokeillaan. Mies pizza, pelkkää lihaa. On se tomaattia. Oho. Sorry. Joo, sorry. Saisiko ne jotenkin pois? Näistähän niitä sitten... Siellä on kasvisliimen kuutio. Jumala. Sorry, piilohomous. Kyllä. No niin, kato kun lähti jo ammattilainen. Hieno! Hei! Sitten olis kuhat vuoro. Ja perrit. Missi! Perse! Koteteollisuus rytmisoitin.